Tervet täältä Kolosi Maahantuonnista. Tänään testataan näitä kotisalongin uusia duoja ja tehdään niillä tämmönen pinkki ihana naistenpäivän meikki. Kannattaa muuten kurkasta, meillä alkoi just tämmönen naistenpäivän tarjouskampanja, eli nämä uudet kotisalongin duot on 15 euroa kappale tän ja huomispäivän. Käykää katsomaan kaikki ne sävyt. Tänään testaan neljää palettia. Ihan pohjustaan tällä liposomigeelillä mikä on tämmöinen anti-age-vaikutteinen tosi tämmönen ohut koostumuksinen seerumimainen keeli. Ja sitä laittaa ohut kerros koko kasvoille. Tää on tosi tehokas, ihan kosteuttaja ja sopii hyvin meikin alle, kun tässä on niin ohut koostumus. Näin. Sitten lipasomikeelin päälle laittaa vielä tämä tyrninaamio, mikä pidentää meikin kestoa ja antaa vähän semmoisen niin ikuisen meikkipohjan. Tää taputellaan tänne iholle, suoraan tuohon liposomikeelin päälle. Se sitoo sen kosteudan sinne ihoon ja pohjustaa meikin. Näin. Sitten odotellaan hetki, että tämä tyrni asettuu. Tämä voidaan painella tänne silmäluomillekin. Se pidentää sitten sitä silmämeikinkin kestoa. Ja sitten sen jälkeen odotellaan vaan hetki, että se siihen asettuu ja ihoon tulee vähän semmoinen kiristävä tunne. Sitten tähän kevyt pohjameikki, johon mä käytän tätä Kolosen Grenne Solaire meikki Peit tämmöistä meikkivoidetta, jossa on aurinkosuojakerroin. Ja mä sekoitan tästä kahta eri sävyä, eli tätä sävyä Fonse, mikä on tummempi, ja sitten tuota bronzeeta, mikä on vaaleampi sävy. Mä miksaan näitä sävyjä tässä kämmen selällä. Sitten mä taputtelen niitä vähän tähän siveltimeen työstän kunnolla tähän siveltimeen ja sen jälkeen alan pyörittelemään sitä pohjameikkiä. Tällä saadaan tämmöinen kevyen kuultava meikkipohja, joka kuitenkin peittää vähän noita ihon virheitä ja tasoittaa ihon sävyä. Tämä jää semmoiseksi mattapintaseksi ja tässä on hirveän hyvä, kun tässä on tuo suojakerroin, sopii tämmöiseen kevätkäyttöönkin hyvin ja antaa tosi pitkäkestoisen lopputuloksen. Laittaa vähän aurinkopuuteria varjostukseksi tänne poskipäiden alle ja täältä ylöspäin ja kohti leukaa. Ja sama juttu toiselle puolelle. Näin vaan kevyesti pyöritellään. Ja poskipunaa laittaa tänne poskipäälle ja täältä ylöspäin häivytellään. Mulla on tässä kotisalongin kuiskaus. Kulmakarvat mä väritän tällä kotisalongin tämmöisellä kulmavärillä. Mulla on sävy medium brown ja tämmöinen duroin viistoväinen kulmasivellin. Ja tällä sitten väritellään näitä kulmia. Kulmathan on vähän niin kuin kasvojen kehykset. Ja ne kannattaa kyllä aina meikata. Se antaa koko meikille semmoisen viimeistelyn vaikutelman. Nyt kun on tehty pohjameikki ja kulmakarvat, niin siirrytään sitten tuonne silmämeikkiin. Aloitetaan tällä syyssade paletilla, missä on sitten tämmöinen vaaleanpunainen hortenssiasävy. sävy. Ja levitetään sitä koko liikkuvalle luomelle. Mä käytän levitykseen tämä Duroin koko pyöreitä häivytyssivellintä. Mä otan siihen väriä, kopautan vähän ylimääräisiä pois ja sitten mä lähden levittämään sitä tänne liikkuvan luomen alueelle. Sitä voi vähän painella, että väri pakkaantuu, ja sitten siirtyä toiseen silmään. Sitten otan tältä ruskapaletilta vähän tuota nudea sävyä ensin tuonne niin luomivakoon. Semmoiseksi häivytyssävyksi. Eli tänne niin kuin luomivakoon ja vähän luomivakoon yläpuolelle. Tätä kun laittaa tänne luomivakoon ensin, niin saadaan nuo tummemmat sävyt häivyttyyn kaikkein kauneiten. Ja mä otan tästä samasta paletista sitten tuota tummanruskeeta kastanjasävyä. Ja me laitan sitä sitten sinne luomivakoon. Vähän niin kuin varjostus, varjostussävyksi. Tällä varjostussävyllä voidaan syventää myös tämä silmän ulkonurkka. Eli vedetään se niinku ihan täältä silmän ulkonurkasta tuonne ylöspäin. Tämä koreuna on täällä tummempi kuin muu liikkuva luomi. Sitten ottaa vielä tämä kesäiltapaletti ja tästä tuota shimmeristä taivaanranta sävyä. Sitä voidaan ottaa suoraan sormen päällä ja painella tänne liikkuvan luomen keskialueelle ja vähän niin kuin sisänurkkaa kohti. Tämä alaluomen rajaus tällä ruskapaletin kastanjasävyllä sävyllä ja tämmöisellä litteellä ripsisiveltimellä, mitä meillä tälleen tuttavallisesti kutsutaan töpöttimeksi. Ja tällä voi ihan vaan, tämä silmän ulkonurkkaa ja täältä niinku vetää näin sisäänpäin. Jos sitten toi tuntuu hankalalle, niin se voi myös töpötellä. Eli tänne vaan painelee töpötellen pieni pätkä kerrallaan. Yläluomelle voidaan tehdä kevyt luomenvärin rajaus. Sitten tällä kesäiltapaletin mustalla siluettisävyllä. Ja tähän sopii hyvin sitten tämä eyeliner-sivellin. Eli ottaa vähän luomiväriä siveltimeen. Tämä voi kastella halutessaan tämän siveltimen, mutta toimii myös kuivana. Eli tällä vaan sitten varovasti piirretään tuonne ripsirajaan kevyt rajaus. Sitten kun silmämeikki on muuten valmis, lisätään vielä ripsiväriä. Mä laitan tänne alle tämän Kolosen Basic alusmaskaran, joka antaa näille mun ripsille vähän ekstra pituutta ja tuuheutta. Tähän on samalla ripsiä hoitava. Alusmaskaran päälle voidaan suoraan laittaa sitten jotain musta ripsiväri. Mulla on tää veden kestävä koloselta, kun tää pitää nuo taivutukset hyvin. Eli alusmaskaran päälle voidaan suoraan laittaa tämä musta maskara. Ei tarvi erityisemmin odotella, että tuo alusmaskara kuivuisi. Omilla ripsillä mä tykkään laittaa myös alaripsiin ripsivärin, mutta tämä ei ole pakollinen vaihe. jos niitä on aika vähän niitä ripsiä, niin se voi suosiolla jättää pois. Sitten jos halutaan vielä lisää juhlavuutta meikkiin, niin voidaan laittaa tästä kotisalongin. Sydän talvi duosta tuota revontuli Glitter-sävyä Ja taas tämmöisellä litteellä duroin siveltimellä pieni määrä. Ja käydään painelemasta tänne silmän sisänurkkaan. Se antaa vähän semmoista juhlavaa hohdetta sinne ja valaisee katsetta. Sitten viimeistellään meikki huulipunalla. Mä laitan tää kotisalongin kiiltoa sävyssä unelma, mikä mun mielestä sopii tähän silmämekkiin aika kivasti. Tämähän on ihan sikapigmenttinen, eli ei välttämättä tarvii edes huulten Tässä olisi nyt tämä valmis meikki, ja tämä syntyi tosiaan neljällä eri kotisalongin duopaletilla. Ja nämä on nyt 15 euroa tarjouksessa kappale. Käykää katsomassa kaikki eri sävyt. Ja hei, viettäkää ihana naisten päivä. Moi moi!